Muikut on ihanaa kesäruokaa. Ne menee näppärästi näin mökilläkin. Ja nämä on erittäin helppo valmistaa. Eli puhkominen tapahtuu niin, että katkaistaan täältä kalan niska ja vedetään sitten sieltä sisukset pois. Sitten voidaan vähän huuhtaista noita kaloja ja suolataan pikkasen ja käännellään halutessa sitten vaikka ruisjauhoissa ja paistellaan voissa vaikka muurikkapannulla tuossa pihalla. Ja hyvää tulee. Mulla on tässä ruisjauhoa, jos laitetaan vähän hienoa merisuolaa. Kalat on jo kevyesti suolattu, mutta sitten on kiva, että vähän on makua tuossa pinnassa myöskin. Sitten vaan käännellään nämä meidän muikut siinä jauhoseoksessa ja laitetaan ne kohta tuonne kuumaan muurinpohjapannuun.